Ihmiset tiedostavat yhä useammin vesijäähdytteisen teroituksen edut. Tormek, Ruotsi on kehittänyt teroitusjärjestelmän, joka on saanut kaikkialla maailmassa tunnustusta terätyökalujen nykyaikaisen teroituksen suunnan näyttäjänä. Päämäärämme on auttaa sinua muotoilemaan ja teroittamaan työkalusi mahdollisimman helposti ja hyvin tuloksin. Märkähionnalla on lukuisia etuja. Leikkaussärmää jäähdytetään jatkuvasti vedellä, jolloin teräs ei pääse ylikuumenemaan ja vahingoittumaan. Tormek tuottaa erinomaisen terävän ja samalla kestävän tuloksen. Matalan kierrosluvun ansiosta voit hallita teroitusta täydellisesti, ja kullekin työkalulle sopivaa hiontaohjainta käyttämällä saat täsmälleen haluamasi muodon. Hionnassa ei synny kipinöitä, joten märkähionta on turvallinen vaihtoehto sellaisillakin alueilla, joissa vallitsee palovaara esimerkiksi sahanpurun ja lastujen vuoksi. Laite on lisäksi hiljainen, joten sitä voidaan käyttää monessa eri ympäristössä. Innovaatiota on aina kovasti painotettu Tormekilla. Se on tähän mennessä tuottanut 13 patentoitua laitetta. Ja tarjoamme markkinoiden laajimman hiontaohjainvalikoiman. Kaikki hiontaohjaimemme on huolella kehitetty ja testattu, jotta voisimme olla varmoja siitä, että täytämme asiakkaidemme tarpeet, mitä tulee täsmällisyyteen ja toistettavuuteen. Voit teroittaa lähes kaikkia tavallisia terätyökaluja ja jopa monimutkaisia muotoja, kuten kynnenmuotoisia sorvaustalttoja. Tormek on täysin keskittynyt tarjoamaan parhaita ja kokonaisvaltaisimpia ratkaisuja terätyökalujen teroitukseen. Yli 90% tuotteista viedään ulkomaille, pääasiassa Eurooppaan, Yhdysvaltoihin, Kanadaan, Australiaan, Venäjälle, Japaniin ja moneen muuhun maahan. Yritys sijaitsee Lindesbergissä, Ruotsissa, ja tuotanto tapahtuu tiiviissä yhteistyössä valikoitujen alihankkijoiden kanssa. Pidämme yhdenmukaista ja korkeaa laatutasoa erittäin tärkeänä. Kaikki komponentit tarkistetaan ennen kuin niitä käytetään tuotannossa. Jokainen laite kootaan ja testataan täällä työpajassa. Näin voimme olla varmoja, että kaikki toimittamamme täyttää korkeimmat laatustandardit. Tormek uskoo, että jokaisen tulisi voida oppia teroittamaan työkaluja. Siksi selkeät ohjeet ovat aina olleet tärkeä tavoite. Jokaisen laitteen mukana toimitetaan käsikirja, joka kattaa myös märkähionnan perusteet. Nykyään ollaan hyvin kiinnostuneita kestävyydestä ja käyttöiästä, sillä monet ovat kyllästyneet kertakäyttökulttuuriin. Saamme paljon myönteistä palautetta, jossa tuotteidemme kestävyys saa kiitosta. Olemme aina pyrkineet takaamaan, että laitteitamme on mahdollista päivittää uusimmilla hiontaohjaimilla ja lisävarusteilla. Monet ymmärtävät, miten tärkeää työkalujen terävyys on hyvien tulosten saavuttamiselle. Asiakaspalautteen ansiosta meillä on suunnitteilla useita mielenkiintoisia projekteja, jotka olemme innokkaita toteuttamaan.